isähahmona tästä tietysti jotkut pitää, mutta se on omalla kohdalla, kun ilmeisesti meidän näyttelijöidenkin kohdalla, rakkaus tuohon harrastukseen, joka pitää mukana ja joka sitten myös antaa tekijälle. Ei ole yksi ja kaksi kertaa, kun onnistunut ensi-ilan jälkeen on tullut tippa silmään. Improvisaation yksi tärkeimpiä sääntöjä on, pienestä tehdään isoa. Mä oon halunnut ihan pienestä asti tehdä teatteria. Säästäisit kakaret! Et me tehdään yhdessä. Se on se juttu, miksi mä teen tätä. Se on lääke kaikkeen, mun mielestä.